Morjesta taas. Edellisen videon jälkeen tuli vähän palautetta, oli vähän hankala projekti tehdä se porovile ja kaikki ne tuli mestoineen ja muuten. Niin nyt ajattelin lähteä tämmöisellä vähän helpommalla jutulla liikkeelle, kun tää tuli pesä ja lavu on valmiina, niin tässä videossa mä näytänkin, että miten tehdään nuotiokahvit, tai miten minä sen teen. Ei ole oikeaoppinen tapa, vaan vääräoppinen tapa. Eli nuotiokahvit ohjelmassa. Ja jotta nyt sitten saadaan ne kahvit keitettyä, niin tarvitaan tietenkin tää notski, jonkunlainen kaffepannu ja sitten tietenkin kaffetta, tämmöistä pannujauhatusta. Ja pannu pitäisi täyttää sitten semmoisella raikkaalla vedellä, jota nyt tuolla sateisesta ulkoilmasta on ehkä helposti saatavissa. Mutta en nyt meinannut kyllä tuota sadevettä käyttää, vaan käydään tuosta joista hakee vähän vettä. Toki ei ole tässä nyt mulla kaukana. Vähän täytyy sateessa nyt kuleksia. Täältä se löytyy. Tämmöinen pikku puro. Raikasta jokivettä ja jätetään toi kansi tuohon rannalle. Napataan tuolta vettä pannuun ja tietenkin täyteen. Näin se onnistuu ja sitten viedään tää tuonne nuotiopaikalle takaisin. No ja sitten laitetaan tämä pannu tuohon. Noin niin, siinä se vähän aikaa saapi nyt sitten tekeytyä. Sillä aikaa kun toi kahvivesi tuossa lämpiää, niin voi paistella vaikka vaahtokarkkiin. Siellä se pallolla. Sitten se tunnistaa siitä, että tuo vesi kiehuu, niin kun se näkee, kun se kiehuu, silloin se kiehuu. Sitten nostetaan pannu poistusta. Noin, ja pannaan se johonkin alustalle hetkeksi näin. Ja noin, sitten laitellaan sinne vähän niitä kahvinpöpperöitä. Pannaan niitä tonne ihan jonnin verran. Ja sitten sen jälkeen se pitää sekoittaa silleen, että toi kahvinpurot tuolla menee mukavasti. Eli pikkasen kiehautetaan tuolta nurkasta vaan varovasti, että se menee toi kahvi sekaisin ja saa olla vähän varovainen, ettei se vaan kiehu sieltä yli. Vielä kerran minä pyöräytän sitä. Noin, nyt se on hyvä. Asetetaan se taas tuohon hetkeksi odottamaan. Sitten tehdään tälle vielä tämmöinen lantrausoperaatio, että kaijetaan sitä vähän tuonne kuksaan ja sitten kaijetaan sitä vähän takaisinpäin ja tehdään vielä kertaalleen sama. Näin. Sitten panemme siihen kannen päälle. Ja sitten kopsautetaan tällä leukulla 3 kertaa tuohon kylkeen, niin että se puru laskeutuu. Näin sitten annetaan se hetkinen tuossa viivähtää, että ne purut laskeutuu sinne kahvipannun pohjaan. Ja sitten kohta ruvetaan nauttimaan siitä. Kampanisun kanssa tietenkin. No nyt kun se on hetken tuossa toi kahvi levännyt, niin sitten vaan otetaan ja kaajetaan tuosta tuonne juoma-asti ja pienesti ja sitähän se sitten alkaa kulkaa kahvenautinto. Ja sitten tälleen tuoreeltaan, kun tää rupeaa nautiskelemaan, niin muistakaa, että se on kuumaa. Se on tuossa nuotiolla poltettua kahvia.
Siinä pallaa kieli ja huulet ja rahakki voi mennä. Varovasti nautitaan. Ei ole kiirettä. Maistetaanpa. Tämä on hyvä.